Montrealissa 76 Lasse Virén juoksi itsensä pysyvästi urheilun historiaan. Münchenin kisoissa Lasse Virén avasi pellit, kun oli 600 metriä matkaa jäljellä, mutta silloin ei ehkä ole juostu viimeistä kilometriä tai viimeisiä kilometriä sellaista vauhtia kuin mitä nyt mennään. Kyllä tässä joka tapauksessa vähintään hopeaa tulee, siitä ei päästä yli eikä ympäri. Brendan Foster, Iso-Britannia, on kolmantena, selvästi kolmantena. Kamppailu kullasta on kova. Siitä käyvät taistelua Portugalin Carlos Lopez ja Lasse Virén. Nyt tullaan viimeistä edellistä kertaa etusuoralle. 500 metriä matkaa jäljellä ja Carlos Lopez vetää kevyesti tuossa kärjessä, mutta hyvin rullaa perässä myös Lasse Virén, joka nyt menee ohi. Lasse avaa siinä pellissä, Carlos Lopez on lyöty mies, hän ei pysty mitään. Lasse Virén lähtee vetämään, hänellä on viimeinen kierros vedellään ja hän on tällä hetkellä vetänyt jo 10 metrin eron. Lasse Virén tulee tässä uusimaan olympiavoittonsa, siitä ei päästä kyllä mihinkään. Tämä kierros meni 1.04 ja se oli siis kovin kierros tähän mennessä ja vauhtiahan jatkuu. Vauhti jatkuu todella hirmuisena, mutta toivottavasti Lasse jatkaa loppuun saakka. Hänkin alkaa kyllä jo katsoa taakseen, että tuleeko sieltä Carlos Lopez vai eikö tule. Mitä sanoo Rosé Mönsi ja mitä sanoo Mortimer? Meillä on ollut kova kina, eikö poikia näy tänään hurraamassa tässä meidän takanamme, vaikka sanoivat, että tämä on Belgian juhlaa. Kyllä tämä on Suomen ja Lasse Virénin juhlaa. Sieltä tulee Lasse Virén loppusuoralle tämä myrskylän mies, joka tulee uusimaan 4 vuoden takaisin urotyönsä, vetää nyt loppusuoraan ja ottaa kultamitalin. Tämä on 7. suomalainen kultamitali 10 000 metrin juoksussa ja voittoaika. Se tulee olemaan sittenkin hirmuinen 20.